Tervehdys rakkaat kanavan seuraajat, tervetuloa tähän päivitysvideon pariin. Tämä on osa 2 videosarjasta nimeltä Uusi aikakausi alkaa, jos muistan sen videon, ekan videon oikealla tavalla. Okei, nyt on kulunut, mitähän tästä nyt olisi, reilu pari viikkoa siitä, kun Asus ROG Strix Scar 15 nimeä kantavan peliläppärin hommasin tähän talouteen ja PC-pelaaminen tuli vaihtoehdoksi. Tämä tehomylly on ollut mulla tässä hyppysissä nytten sen aikaa, kuten äsken sanoin, ja puidaan vähän niitä fiiliksiä, että mitkä fiilikset mulla on tästä laitteesta tässä vaiheessa. Ensimmäisenä päällä on varmaankin hämmennys. Ei sinänsä, että PC olisi mulle niin vieras käyttöalusta. Kyllähän tietysti työläppärikin on PC ja kyllä mulla PC-tausta on, että osaan käyttää se sillä tavalla. Mutta lähinnä se hämmennys on siitä, että mihin mä tuun käyttää tätä. Luonnollisesti mä oon tosi iloinen siitä, että mulla on mahdollisuus mennä Steamiin, ladata näitä pelejä vaikka Epic Games Storesta, Gogista, joista olen käynyt monta kertaa tässä kuluneiden päivien aikana katsomassa, mitä voisi sitten sieltä napata talteen. Mutta mä en ole vielä niin kuin löytänyt sellaista PC-peliä, joka olisi mulle, että niin, oh yeah, tämä mä haluan kuin enemmän PC-llä. Tai siis sanotaan näin, että niin, mä en ole löytänyt sellaista yksin oikeutta, mitä mä en olisi voinut kokea, mitä en voisi kokea konsoleilla, joita mulla on mukava rivi täällä kotona. Itse laitteesta mulla on myöskin sellainen hämmentynyt fiilis. Toi uusi peliläppäri on siis käytettävyydeltään aika mukava. Mä tykkään siitä sen käyttämisestä erittäin paljon. Mua ei kaduta pätkään vertaa, että mulla on se tuossa kotona nyt tällä hetkellä. Ja se on vaan mulle uusia isoja mahdollisuuksia pelaamisen maailmassa. Toki mä en ole jaksanut hirveästi lähteä siihen panostaa silleen, että mä teen tästä sen mun default-läppärin tässä taloudessa. Mä en ole sille osannut edes alkaa katsoa mitään videoeditointisoftaa. Aion editoida tämänkin videon Macille, joka mulla edelleen on tossa, joka on palvellut mua lukuisia vuosia, eikä siinä ole mitään vikaa. Mä oon käyttänyt sitä kuitenkin niin kuin sellaiseen arkiseen menoon hyvinkin paljon Asus ROG Strixia tässä, että niin just iltaisin on ottanut sen tuohon tuolille mukaan ja pitänyt sitä siinä ja siellä on ollut sillä nettiä. Ehkä mulla on sitten niin kuin se vaikea jakaa tämä mun huomio sitten vanhan koneen ja uuden koneen kesken ja löytää sitä niin kuin se tasapaino tässä, että varmaan niin kuin optimaalisin, mutta pahalta tuntuva vaihtoehto olisi, että mä dumppaan toisen koneen kokonaan pois, joka olisi tässä tapauksessa varmaan vanhempi kone, eli Mäkki. Mutta mun pitäisi sitten tutustua tarpeeksi siihen, että niin, millä mä saisin yhtä hyvin editoitua videoita kuin Mäkin iMovilla, mä en käytä mitään Final Cuttia. Ja vaatisi hirveästi sitä vähän niin kuin taustatyötä. Eli enemmänkin mä olen, niin kuin, pidän sitä kuitenkin niin kuin enemmän potentiaalisena pelikoneena kuin arkikoneena, vaikka siihenkin mä olen sitä käyttänyt. Toki nämä tiedossa olleet ongelmat on tuon uuden peliläppärin kanssa tulleet vastaan, joka on se akun kesto. No mutta miksi et pidä sitä langattuna? Miksi et pidä sitä verkkovirrassa? Joo, mä pidän sitä verkkovirrassa, mutta suoraan sanottuna se verkkovirran käyttäminen tämän uuden koneen kanssa on niin paljon kettumaisempaa, koska siinä on toi helvetin iso powerbrikki, jota pitää kuljettaa mukana. Sen takia ja sen jähmeän johdon takia ton sijoittaminenkin on välillä tosi vaikeaa, koska se ei vaan ole kovinkaan ergonomiseksi tehty tuon powerbrickin kanssa paikkaa vaihtaminen. Joten vaihtoehtona on se, että niin sä käytät sitä konetta sitten se 3 tuntia illalla ilman verkkovirtaa tai sitten roudat sitä powerbrickia mukana ja yrität löytää sille paikkaa. Se kaiken lisäksi se powerbrickin johto meininki just sen typerä, että niin se johtopätkä, joka lähtee sulla sieltä läppärin takaa, on niin paljon lyhyempi kuin sitten se loppupätkä, joka on sitten siellä verkkovirrassa kiinni. Jos vähän pidemmät ne johdot, niin olisi paljon helpompaa käyttääkin näin niin kuin kaikkeen muuhunkin. Mä olen siellä toki testaillut pelejä.
mä silloin, totta kai heti kun mä sain sen, mä rupesin testaamaan sillä pelejä. Pettymyksiä on totta kai tullut se, että niin mä ajattelin sillä, että niin jukolauta, minä en ole koskaan pelannut Fallout 3 PC:llä. No en ole pelannut tähän päivän mennessä Fallout 3 PC:llä, koska siinä koko pelissä on ongelmia käynnistämisen kanssa. Niin Epic Games Storesta kuin Game Passinkään kautta ei onnistu käynnistämään kyseistä mun kaikkien oikein lempipeliä. En ole New Vegasia testailu vielä, joka on häiritsevää. Varmaan isoin testi, minkä mä tein, oli mä ton Forza Horizon 5 latasin, ja tuntuuhan se hyvällä, kun käynnistit sen pelin ton kanssa. Ja sitten oli, että niin, hei, sun asetukset on asetettu extreme asentoon. Mä sanoin, että juku pliut, tässähän on tehomylly käytössä nyt, kun on extremeä kaikki. Ja nätisti ihan se peli pyöri tuossa mun läppärillä, ei ollut mitään ongelmaa. Pystyin pelaamaan Forza Horizonia sen pätkän, mitä pelasin, ja näyttihän se hyvältä. Mutta en mä kuitenkaan niin rupea olemaan sellainen rummuttaja, että niin, no niin, kaikki muu on turhaa, koska nyt mulla on PC:llä pyöritään hyvin. Mulle tämä tekninen osa-alue ei kuitenkaan ole se pääasia näissä jutuissa, että jos peli pyörii paremmin kuin konsoleilla, ei se mulle niin muuta mitään asiaa hirveästi. Joku siellä varmaan sanoo, no kannatti sitten ostaa tommonen kallis PC. Kannatti. On se kiva tunne, kun on tommonen mahdollisuus kuitenkin pelata tuolla tavalla niitä pelejä. Siis kyllä, ja siis nyt näin, että niin, mä en oo pelannut mun konsoleilla hyvään aikaan ollenkaan, koska mulla on toi PC. Mutta mitä mä oon sitten pelannut sillä? Mä löysin emulaattorin. Mä löysin sille Nintendo DS-pelit. Mä pelaan Pokemon Whitea emulaattorilla mun huipputehokkaalla peliläppärillä. Ja se peli pyörii helvetin nätisti siinä. En mä oo käynnistänyt konsoleita ollenkaan, kun minä iltaisin istun tuossa tuolissa ja mulla on peliläppäri siinä ja pelaan Xboxin ohjaimella Nintendo DS Pokemonia. Pokemon kuume vie mennessään. Ja siihen tarkoitukseen voin suositella lämpimästi Asus ROG Strix Scar 15 läppäriä. Pokemon nousee ihan nextille levelille. Joo, se en mä tiedä. Ilmeisesti toi emulaattori meni, jos toiminut tuossa Mäkissäkin, mutta eihän mä oon tutkinut tollaista asiaa. Mutta siis, toi on ihan jännä juttu. Kiva kokea pelit tollakin tavalla. Ei ole mitään häpeää siitä, että en pelaa niitä oikealla tavalla. Halusin pelata Pokemon-peliä, joka oli mun ensimmäinen Pokemon-peli aikoinaan, kun pelipokoelma teki. Ja sitä peliä on tässä pelattu varmasti jo lukuisia kymmeniä tunteja, musta tuntuu. Ja kohta se on varmaan läpäistykin. Mutta näin se on, että niin tämä on mun toinen kuulumiskierros, mitä kuuluu tuolle läppärillä. Hieno laite. Vähän pelottava, että käyttöksi on niin arvokas. Mutta sitten kun mä hokaan sille se, että niin, tämä on se PC-peli, mitä kannattaisi pelata tällä, niin sittenhän se lähtee kunnolla jyllimään. Mutta nyt on Pokemon fiilis, Pokemon White-emulaattori nopealla koneella. Siitä on nettiselaikin tosi hyvin. Nämä on nämä fiilis, mitkä halusin jakaa tähän väliin. Palataan seuraavalla kerralla.